No niin, moikka vaan, ja oon taas täällä Seppälän Prismalla. Ja tämän videon ajatus olisi nyt testailla vähän zoomia tällä Samsungin S24 perusmallilla käyttäen Blackmagic kamerasovellusta. Eli täällä sovelluksella saa siis zoomattua 30-kertaisesti, kun taas tuolla ihan tämän puhelimen omalla kamerasovelluksella saa 12-kertaisesti zoomattua videokuvatessa. Niin se mitä puhetta, niin aletaan zoomailemaan, eli zoomataan vaikka tonne. Nyt on 8-kertaisesti. Zoomataan tuohon keltaiseen kylttiin. 10. 20. Ja 30. Eli tältä näyttää zoomi, tai siis kuva, kun zoomaa 30-kertaisesti tällä sovelluksella. Zoomataan sitten tuonne gigantin kylttiin. Suoraan 30. Tältä näyttää kuva. 20-kertainen. 10.1. Eli ei zoomia ollenkaan. Siinä on vähän tollasia kylttejä. Zoomataan vaikka johonkin valotolppaan seuraavaksi. Vaikka tonne. Ei kun tonne. Zoomataan tonne valotolppaan. Vähän tärisee tuo kuva. Laitetaan tosta vakautusta vähän. Tai muutetaan vähän vakautuksen asetuksia. Nyt pitäisi olla vähän vielä vakaampi kuva. Katsotaan miltä näyttää. Missä se tolppaa? Hetkinen, tuolla. Ja kuva on vakaampi. Katsotaan vielä joku yksi paikka, mihin zoomattais. Katsotaan joku paikka, mihin zoomattais vielä kerran. Tuolla on muuten tuo väestöhälytin, niin zoomataan sinne. Nyt on 30-kertainen zoomi. Eli eipä mulla nyt muuta tähän videoon, niin kiitos katsomisesta.